Tänään oli treenit, viimeistelytreenit. Näytti oikeastaan itse asiassa aika terävältä. Että, no itellä tuntuu siis kroppa tosi hyvältä. Tietysti osa on pelannut sit kaksi ottelua, että saattaa vähän jalkapainoa, mutta nämä treeneissä ainakaan ei oikeastaan näkynyt missään. Et oli hyvä fiilis joukkueessa ja näytti oikeasti aika terävältä. Et musta tuntuu, että kaikki on niinku motivoituneet lopettaa tämän turnauksen hyvää ottelua. Ei tule todellakaan helppo peli. Et Romania, niillä on hyviä yksilöitä ja on tosi aggressiivinen joukkue. Mä oletan, että ne lähtis korkealla pressillä aluksi ainakin, että yrittää haastaa meitä siitä. Et, vähän käytiin sitä treeneissäkin läpi, että miten puretaan niiden pressi. Ja joo, tosiaan on hyvä joukkue ja ootan, että tulee aika kova ottelu. Kyllähän se on kiva voittaa ja kiva hallita näitä pelejä. Ja totta kai tää on kaikki sitä syksyä ajatellen niin kuin valmistavaa niihin. Ja ollaan saatu meidän peli hyvin pyöriin. Kyllähän se tietty antaa itseluottamusta, että näkee, että pystyy pärjäämään ja pystyy hallitsemaan pelejä. Ja joo, ollaan mun mielestä pelattu niin kuin joukkueena tosi hyvin ja mun mielestä yksilötkin on niin kuin onnistunut. Ja kyllä tämä siis antaa itseluottamusta todellakin jatkoa ajatellen, mutta sitten taas toisaalta myös näkee, että missä asioissa pystyy vielä kehittämään ja olla vielä parempia sitten syksyllä. Mun mielestä me ollaan vaan pelattu joukkueen tosi hyvin, että on liikkeitä, nähdään syöttöjä, pelataan nopeasti ja just, että pystytään hallitsemaan sitä peliä ja pelataan jotenkin tosi rauhallisesti ja mun mielestä niin kuin ei pusketa ihan niin kuin turhaa eteenpäin, että jos ei ole sillä hetkellä se tilanne, niin pidetään rauhassa palloa. Ja mun mielestä pelattu tosi hyvin ja toivottavasti jatketaan sitä tuohon viimeiseen peliin myös. On se aina kiva voittaa ja kyllä se tuo sellaista positiivista energiaa ja on ollut tärkeää lähteä, että tämä vuosi lähtee käyntiin voitolla ja just ehkä enemmän se, että on oikeasti pelattu hyvin tai että tulos tulee kyllä sitten siinä mukana ja se on nähty täällä turnauksessa. Joo, mä oon tykännyt tosi paljon siitä, miten me ollaan pelattu niin kuin kaikki ja yhdessä jotenkin klikkaa hyvin kaikki liikkeet. Ja, et, kyllä se tuo itseluottamusta ja just niin kuin sitä syksyäkin ajatellen, niin kyllä nämä on hyviä otteluita.